Sanotaan, että suomalaisen hiilijalanjäljestä 1/3 muodostuu asumisen päästöistä. Ja just tämän takia oman kodin rakentamisen ilmasto- ja talousvaikutukset on tärkeässä osassa yhä useammalle. Ja omia asumisen päästöjä kannattaakin tarkastella kriittisesti. Mä oon menossa tapaamaan Karri Sireeniä, joka kertoo mulle vaihtoehtoisesta tavasta lämmittää ja viilentää taloa sekä tuottaa lämmintä vettä. Miten, Karri, ilmavesilämpöpumppu toimii? Se ottaa energiaa ulkoilmasta, siirtää sen sisälle veteen. Kyllä. Niin sitten me jaetaan se lämmitysjärjestelmä joko vesikiertoisen patterin tai vesikiertoisen lattialämmityksen kautta. Samalla me myös tehdään se käyttövesi. Nykytekniikka on mahdollistanut sen myös, että voidaan jäähdyttää myös tällä ilmavesilämpöpumpulla. Kyllä. No miten sitten ulkoilma ja ulkoilman lämpötila, niin miten se vaikuttaa tuon pumpun toimintaan? Eli mitä lämpöisempi, niin sen helpompi se on tuottaa se energia. Lämpöpumput nykyään tekee lämpöpumpputekniikalla siihen -20 asteeseen. Ja sitten kun mennään -30, niin sitten lämpöpumppu sammuu ja sitten tehdään se energia sitten sähköllä. Miten sitten ilmavesilämpöpumppu eroaa maalämpöpumpusta? Silloin kun on plusasteita, niin ilmavesilämpöpumppu on lähtökohtaisesti aina tehokkaampi. Kun taas sitten kun mennään kylmiin keleihin, niin maalämpöpumppu on toki varmempi, koska se on tasainen lämpö. Mutta onko tämä koko laite tässä vai onko tämä vaan osa sitä? Tämä on osa, eli tämä on se ulkoyksikkö. Sitten meillä on aina se sisäyksikkö, jossa se vesi kiertää. Mennään katsomaan sitä. Mennään katsomaan. Yksi osa oli ulkona ja sitten tämä on täällä sisällä, niin mitä tämä tekee? No tässä on se varaaja ja vaihdin ja tästä sitten ohjataan se talon lämmitysjärjestelmään ja täällä se suihkuvesi odottaa. Minkä takia lämmönjaolla on merkitystä? No sillä on merkitys sen takia, että lämpöpumpputekniikalla niin saadaan parempi hyötysuhde, mitä lämpöisempää lämpötilaa ajetaan. Eli silloin kun ajetaan lattialämmitykseen vettä, niin silloin ajetaan tyypillisesti 30-35 astetta. Kyllä. Ja sitten jos me tehdään vanhoihin patteriin, niin joudutaan mennä 50, jopa 60. Silloin usein joudutaan ottaa lisälämpöä esimerkiksi sähköstä. Minkä takia sitten niin monet vaihtaa öljystä ilmavesilämpöpumppujärjestelmään? No suurin syy tällä hetkellä on tietenkin ympäristötekijät, mutta myös sen takia, että se on selkeää säästöä. Eli tämä lämpöpumppu tekee kohtuullisen pienellä energiakulutuksella erittäin ison energiamäärän. Mä huomasin, että tässä kohteessa on myös tämä öljykattila vielä tallella. Onko tämä vain jätetty tähän vai toimiiko nämä jotenkin yhdessä? Tässä tapauksessa niin on ajatus ollut se, että öljy tulee tueksi. Eli sen sijaan, että käytetään sähköä tukena, käytetään öljyä tukena. Tämä on aika tyypillistä Suomessa, eli kun on vanhat hyväskuntoiset öljykattilat, niin halutaan hyödyksi käyttää niitä. No kuinka nopeasti tämä investointi sitten maksaa itseänsä takaisin? Sellainen nyrkkisääntö on 5-7 vuoteen se takaisinmaksuaika. Niin kuin sanottu, se ympäristötekijä ei ole pienin asia. Me puhutaan koko ajan hiilidioksidipäästöstä. Jopa 2/3 energiasta säästyy tämmöisellä ilmavesilämpöpumpulla. No voiko tämmöistä ilmavesilämpöpumppujärjestelmää sitten ohjata myös etänä? Joo, voidaan ne etänä ohjata joko kännykältä tai tabletista. Ja toki voidaan myös ohjata tästä itse paneelista. Ja tämä paneeli voidaan toki siirtää esimerkiksi keittiöön, mutta etänähän nykyään ihmiset haluaa käyttää sitä. Mä pystyn nyt etänä siis säätämään sun kodin lämpötiloja ja vesi kaikkea. Joo, säädä vaan, että meidän mopsi kotona on varmaan iloinen, kun siirrät. Mitä mä voin tehdä? No kokeile. Tässä on vettä. Joo, sä voit Mikä mennä. toi on? No, sä sammutit mun lämmityksen nyt, että nyt sä lähetit viesti, nyt siellä ei tule lämpöä. No niin, onko tässä, katkaiseeko sun vedet? No nyt sä katkaisit mun käyttöveden myös, eli käytännössä sä oot sammuttanut mun koneen. Kyberhyökkäys. Tää oli kyberhyökkäys. Ja kun ulkona on -13, niin mä melkein toivoisin, että sä painat sen takaisin. Joo, laitetaan sulle takaisin noin. Mitä hyötyä mulla on siitä, että mä pystyn etänä tekemään? No itse käytän tätä silloin, kun olen paljon mökillä tai muuta, niin turha mun on lämmittää taloa kovin lämpöiseksi silloin. Ja tietenkin, jos tulee hyvin nopeasti lämpötilan vaihteluita, niin voi, että automatiikka ei taho pysyä mukana. Sitten mä laitan pikkasen lämpöä lisää, niin se nopeasti auttaa. Kyllä. Tosi paljon käytän itse taulukkoa ja voin katsoa vuosikulutuksen. Näen euroina, näen kilowatteina. Mä näen, mikä on keskilämpötila ollut päivisin. On sitten päivä, viikko tai kuukausi. Eli jos otetaan kuukauden, niin me nähdään, että tässä kuussa tammikuun puolessa välissä niin mulla on kulunut 38 € rahaa lämmitykseen. Ja vuosi on 300.
Miten sulla on noin vähän kulutus? Toi sama verran kuin mulla on kuussa. Meidän pitää varmaan keskustella tästä. Mä uskoisin näin, joo. Tehdä joku muutos mulle kanssa. Joo. Huoltotarvetilanteessa, niin kun tässä on jotain, niin näkeekö huoltomies nämä samat asiat? No, jos olet antanut luvan, huoltomies pääsee katsoa tarkat paragrafit paljon tarkemmin kuin mitä mä pystyn tarkastamaan. Okay. Jolloin hän pystyy jo valmistautumaan, että riittääkö kun hän säätää jotain tai onko niin, että sinun tarvitsee fyysisesti oikein tulla paikalle. Mutta se edellyttää, että mä annan luvan siihen. Kyllä. Ja että nyt vaikka olet tuolla jossain reissun päällä ja tulee vika koneeseen, niin huoltomies voi todennäköisesti korjata se jo etänä hyvinkin pitkälle. Okei. Kiinnostavaa uutta tuli taas opittua. Tämä aihe kiinnostaa mua erityisesti perheellisenä omakotitaloasujana. Ja ylipäätäänkin ratkaisut, jossa on mahdollisuus säästää luontoa ja rahaa, totta kai aina kiinnostaa. Tämä on helppokäyttöistä, ekologista, edullista ja kaiken voi ohjata jopa etänä. Tervetuloa tulevaisuuteen.